Oletko sinä ajatellut, että sinä tarvitsisit kuvausvalo, mutta sinä et ole ihan täysin varma, minkälaisen sinä haluaisit. Ja valinnanvaraa on ihan älyttömät määrät. Ja suurimmassa osassa niistä lampuista ei ole sitä, mitä sinä haluat. Eli pientä hengenvaaraa. Mutta ei mitään hätää, mulla on sulle aivan loistava suositus. Itse asiassa tähän väliin pien ilmoitus vielä. Kyseessä ei olekaan hengenvaarallinen lamppu. Mie sanoin sen ennen kuin tutkittiin ja hutkittiin asioita, mutta nyt vähän tutkittiin ja hutkittiin asioita, mie tiedän paljon paremmin. Se onkin vaan vähän omituin lamppu. Eli hommahan kulki silleen, että mie tilasin lampun. Lamppu tuli, mie purkasin sen paketista. Kasasin sen lampun. Sen jälkeen rupesin testaamaan. Ja se pikkasen omituisi juttu alkoi tapahtumaan. No niin, nyt on valo päällä. No. Onks mulla akku sit vaiheessa? Ei kyllä näytä olevan. Katotaan, saadaan uusiksi ihan just. No niin, eli nyt on akku vaihdettu tähän. Jospa. Nyt näyttökin toimii. Okei, toi kosketusnäyttö siis. Eli kokeillaan uusiksi. Ja asetukset. Hetkinen. Taas toi nyt tota. Taas toi vielä päältä pois. Hetkinen. Nyt kosketusnäyttö toimii. Ei kai se nyt vaan ole saatana. Okei, enää se ei toimi. Eli ihan tämän jälkeen, kun minä huomasin, että kamera kun on kiinni siinä jalustassa ja laittaa virrat päälle, niin kamera lakkaa toimimasta, niin minä olin vähän sitä mieltä, että okei, se fuskaa ehkä vähän sähköä, että joku ottaa kiinni johkuu, mihin sen ei pitäisi ottaa. Se oli ensimmäinen reaktio. Mutta tietenkin ennen kuin lietsotaan massapaniikkiin, niin otetaan mittarit esille ja mittaillaan ja katellaan ja ihmetellään. Miehän en ole niin fiksu, että minä ymmärtäisin sähköasioista juurikaan niitä eikä näitä, joten minä tarvitsin siihen ulkoista apua ja sillä ulkoisella avulla oli myöskin erinäköisiä mittareita, millä me mittailtiin, tuleeko sieltä sähköä ynnä muuta. Se on täällä takaa. No niin, nyt on piuha seinä se virrat päällä. Mitä? Mitä vittua? Lopputuloshan oli se, että sähköä ei tullut mistään semmoisesta paikasta, mistä sen ei pitäisi tulla. Joku soittaa, jumala. Halo? Halo? No niin, nyt puhelinmyyjät taas. Puhelinmyyjät, jotka vaan huohottaa, ne on ihan parhaita. Niin, elikkä mihinkäs minä nyt jäinkään? Eli mysteeri alkoi tässä vaiheessa syventyä. Todettiin, että se ei lyö sähköä minnekään mihin. Vähän pölyden pallo. No niin, elikkä se ei lyö sähköä sinne, minne sen ei pitäisi lyödä sähköä, joten se on positiivista. Joten mysteeri syvenee tässä vaiheessa. Minkä takia kamera lakkaa toimimasta, kun se on siinä kiinni? Pienen hutkinen ja tutkinnan jälkeen selkisi, että kameran ei tarvitse olla edes kiinni tässä kyseisessä lampussa. Kunhan se on tarpeeksi lähellä sitä lamppua, niin tämä kamera lakkaa toimintansa. Tilanneraportti! Joo, eli kamera on nyt no näin kaukaan ja kosketusnäyttö ei toimi, mutta heti kun tuon ottaa. No nyt se toimii taas. Siis kosketuspaneeli. Kosketuspaneeli ja sit siinä on myöskin muita häikkiä. Elikkä mien en saa käytettyä
joitain kameran ominaisuuksia, vaikka minä painelisin ihan noita fyysisiä painikkeita. Eli nyt päästiin semmoiseen erittäin fiksuun ja tieteelliseen arvioon, että kun ton kapistuksen lyö päälle, niin sen luo jonkun näköisen magneetti-dibadaba-kentän ja siinä ei pysty enää käyttämään tätä kameraa ainakaan. Tilanneraportti. Eli tää on nyt seinässä. Eli virtaa tulee, mutta tää ei vielä valo ei ole päällä. Eli nyt näyttö toimii. Ja laitan valot päälle. Näyttö ei toimi. Explain. Niin, eli kun tämän kameran iskee sen lampun läheisyyteen, kun se lamppu on päällä, niin tämä kamera ei toimi. Mutta jostain syystä esimerkiksi GoPro, niin siis tämän kameran kosketusnäyttö ei toimi ja jotkut muut ominaisuudet. Mutta sitten kun sen laittaa GoPro, niin sen kosketusnäyttö toimii jostain kumman syystä. Mutta sitten taas puhelimen siihen laittaa, niin puhelimen näyttö, se toimii silleen. No se toimii, mutta siinä tulee tosi paljon sellaisia ohilyöntejä, että se ei kaikkea rekisteröi, minkä se normaalisti pitäisi kyllä rekisteröidä. Että siinäkin on jotain pientä häikkää. Mie olen erittäin hämilläni. Mie on vaan erittäin hämilläni, mie en tiedä. Eli lopputulos on nyt se, että mulla on 90 kuvausvalo, minkä yhteydessä, jos haluaa käyttää sen kanssa kameraan, niin no ikävä kyllä kamera ei sen jälkeen toimi, kun tän lyö päälle. Eli tää lähtee palautukseen. Se on tää lopputulos. Ja tosiaan, kun minä olen luolamiestasolla näissä sähköasioissa, minä ymmärrän, että sähkö tekee pipiä, kun se tulee näpeille, niin se on minun käsitys sähköstä. Jos sähkö tulee seinästä. Sen verran minä nyt kuvittelen pienessä mielessä, että jonkun näköisen magneettikentän hän tämä nyt luo, mikä estää ainakin suht täydellisesti meikäläisen kameran toiminnan sen tänne läheisyydessä. En tiedä, onko kellään muilla mitään vastaavia kokemuksia? Onko joku semmoinen eksynyt katsomaan tätä videota, joka ymmärtää vähän enemmän näitä sähköhommista? Ja ehkä voisi selittää, mistä on kyse. Meikäläisen pienet pähkinaivot sanoo, että tämä itse loisteputki ynnä muut mekaniikat jonkun näköisen magneettikentän, mikä estää meikäläisen kameraa toimimasta. Se on se, mihin minä nyt tällä hetkellä uskon. Joko se tai jonkun näköiset menninkäisyksisarvisjänikset. Molemmat validee vaihtoehtoja selvästikin. Jos joku osaa sanoa tarkasti, että mikä mättää, niin kertokaa ihmeessä, mutta joka tapauksessa minä laitan tän nytten takaisin menemään palautukseen. Harmillista sinänsä, koska valoa minä tarvitsin näissä kuvaushommissa, mutta eihän kuvaushommat onnistu, jos mulla on tällään kamerablokkaaja, kun on fotobombaaja. Okei, tää oli tässä näin. Joka tapauksessa tää video oli tässä. Siä taas tiedät mitä tehdä. Painat sit tykkää, älä tykkää nappulaa, tilaa ja älä tilaa. Siä voit tehdä mitä siä haluat. Mie vielä hetken googlettelen tätä lamppuasiaa ja sen jälkeen mie rupeen tekee jotain muutamin pienillä pähkinäaivoillani. Seuraava kertaa.